Se on sunnuntai ja tänään on kerava päivä ja ajattelin kokeilla uutta urheilumuotoa, mitä en ole ennen testannut, eli sprinttitriatlonia. Ja se alkaa 750 metrin uinnilla. Tuossa on taustalla kerava maauimala ja pääsee ekaa kertaa tänä kesänä testaamaan, että miten kulkee. Ja saan nyt nähdä sitten, että onko paljon ruuhkaa radalla, että meneekö näin. En mennyt muutenkaan mikään maailman nopein uimari on, mutta kyllä se 750 pitäisi ihan hyvin mennä. Ja sen jälkeen onkin sitten vuorossa pyöräily. Kohta palataan siihen. En viitti kuvata tuolla uima-altaan puolella, ettei kukaan varsinaisesti loukkaannut asiasta, mutta hei, nyt lähtee uintisessio. 16 minuuttia 20 sekuntia meni siinä 750. Aika hyvin pääsi liikkuu. Ei ollut hirveästi ruuhkaa siellä radalla, mutta tässä tämä vaihto tietenkin, kun ollaan maa-uimalassa, niin tämä ei mene ihan yhtä ripeästi kuin jossain kisassa menisi, mutta nyt lähdetään polkemaan seuraavaksi 20 kilometriä. Siinä menee about semmoinen 50 minuuttia, kunnes päästään sitten juoksemaan. Pari kilometriä takana ja tässä mennään Tuusulan puolella jo ja vedetään. Ajattelin vetää Tuusulan rannan tai Tuusulan järven rantaa pitkin kympin toiseen suuntaan ja sitten takaspäin. 20 kilsaa alkaa pyöräily ole takana. Tässä lähestytään vähitellen Keravan urheilupuistoa. Ja pyöräily meni ihan kivasti toiseen suuntaan. Kymppi oli myötätuuli, mutta sitten kun tultiin takaspäin, niin painoi vähän vastatuuli tossa. Niin pikkusen alkoi mäessä ja puuskuttaa, mutta ei se mitään. Tosiaan kohta edessä urheilukenttä ja 12 kierrosta, 12,5 kierrosta, niin saadaan se vitonen täyteen sitten. No niin, nyt ollaan täällä Kalevan urheilukentällä ja edessä on 12,5 kierrosta. 53 minuuttia meni tuossa pyöräilyssä, vähän enemmän kuin oli ajatellut, mutta ei sillä ole mitään väliä. Eihän tämä nyt ole kisaa, vaan tämä oli vaan tämmöinen kiva testi. Katsotaan, miltä tämä tuntuu. Jes, katsotaan millainen fiilis on sen jälkeen, kun 12,5 kierrosta juostu tätä. Pilvetön taivas. Onneksi on jo ilta lähestyy vähitellen, niin ei ole niin kuuma, mutta lähdetään menemään. 29 minuuttia myöhemmin, niin hikinen mies on maalissa ja kentällä on tasasta juosta, mutta toisaalta myös helkutin tylsää, että kyllä sitä vähän kaipaa, kun on tottunut juoksemaan tuolla maanteillä ja metsissä, niin vähän vaihtelua tuohon, mutta ihan hyvä veto, lämmintä piisaa ja näin, niin nyt vähän tämmöistä eväspatukkaa tästä, niin saa vähän palautumista ja sitten kotona urbaaniin avantoon, eli kylmään altaaseen vilvattelemaan. Se on ihan jees. Tuossa on muuten vieressä tuommoinen harjoittelujäähalli ja siellä näyttää olevan pihalla tuommoinen, onko nyt toi varmaankin tekolunta, kun sitä on tuolla, niin se olisi ihan houkuttava mennä toisaalta siihen lumihankkeen köllettelemään. Mut joo, tällaista tällä kertaa. Ihan mielenkiinnosta olisi kiva katsoa, että paljonko se oikea triatloni on sitten. Että jos tämä sprintti oli 750 uintia, 20 kilsaa pyöräilyä ja 5 kilsaa juoksua, niin sitten se oikea triatloni on sitten vähän pidempi. Ja sittenhän on niitä teräsmieskisoja vielä erikseen, että ne on sitten niille, jotka on kovassa kunnossa ja näin. Mutta tällaista tänään ja jes, kommentoi tuohon alle, että mitä eri urheilulajeja sä oot kokeillut ja vinkkaa jotain, mitä kannattaisi kokeilla, niin voi vaikka ottaa kesän kalenteriin mukaankin semmoisen. Jes, paina sitä tykkää ja sit jos et ole vielä tilaaja, niin tilaa, niin saat nähdä kaiken näköisiä videoita. Välillä on yhteiskunnallista asiaa ja välillä on sitten tällaista ja mitä milloinkin keksitään. Jes, mutta siellä on tänään vielä hyvä futismatsikin luvassa, Brasilia vastaan Sveitsi. Siitä on tulossa tiukka ottelu ja nähdään, että onko Brasilia sellaisessa huippukunnassa, kun on kehuttu, että vielä ei ole ihan niin kuin semmoisia supermatseja ollut, mutta saa nähdä mitä tulee ja kuka on tikissä. Palaillaan. Moi.